Vielä yksi rohkea neiti menee kaukana muista. Se on tuoli. Oho. Mitäs mietit? Jaha, meillä on tutkimusmatkailija. Siinä asti se meinaa mennä. Ai nyt se tuli takaisin. Hei! Missä teidän sisko menee? Horisontissa siintää Jullanar. Hei kulta! Miks sä niin sanot? Oho, mies äiti hävisi. Katsomaan, hyvä tyttö. Hyvä tyttö, lyller, lyller. Lyller, lyller. Hei. Juju ja Jullanar tutkii kaikista rohkeimmin. Voi kuulkaa lapset. Tulitteko te pirkkaa kassista ulos? Joo, oli karmeeta. Oli ihan karmeeta. Siellä ollaan vähän väsyjä. Sun 4 pentua siellä nyt? 3. Eiku 4? Niin yks on täällä takana. Se on tää, mut se ei oo mun sulle. Aja. Neljä. Mikäs sua pytyttää? Hei, sulla on kiva hytty purema tuohon. Toises. Hyttynät on inhoittavia. Hei, ja hyi, oikeesti se, joka tuli mua tänne. Niin aina puree mua. Mut paarmat niin ei puree mua, vaan sua. Se on tallessa siinä. Näitä pentu siihen maan. Hän on väsynyt. Mitä kulta? Tuliko se puhumaan mikkiin? Mua kutittaa, mua. Mitä toi yhtäkään?
Näkee vaan, kun sieltä tulee sitä. Se on meidän maja, mikä on rakennettu sinne. Siellä se kaivaa niin jopa. Terve! Kaivaa meidän sisään.